Miksi esoteria kiehtoo ihmisiä vieläkin? Tähän on oikeastaan monta vastausta. Ja yhtenä aika semmoisena keskeisenä mä pitäisin sitä, että esoteriahan lähtee hyvin usein tämmöisestä ajatuksesta, että todellisuus on jollain tavalla suprarationaalinen, se siis ylittää inhimillisen käsityskyvyn rajat. Ja tämän takia on sanottu siis myös, että okkultismi on lähtökohtaisesti irrationalismia ja irrationaalisten viettien tai tämmöisten atavististen perinnöllisten tekijöiden jumalallistamista. Tämä on nyt ehkä hivenä monimutkaisesti vastattu, mutta mä sanoisin ehkä, että esoteria käsittelee niitä asioita, joita ei luonnontieteen avulla voida käsitellä, mutta jotka ovat ihmisen niin kuin psyykkiselle syvärakenteelle jollain tavalla läheisiä. Avasko tämä yhtään? Jonkin verran avas. Pyytäkää tarkennuksia, jos tästä mun horinasta ei saa mitään selvää. Ja tosiaan, jos yleisöllä tulee missään vaiheessa kysymyksiä, niin nostakaa vaan kättä. Niin missä vaiheessa vaan voi kysyä, että tuohon loppuun on varattu jonkin verran aikaa myös yleisökysymykselle, mutta jos joku kysymys herättää oman kysymyksen, niin saa kysyä koska vaan. Mutta aloitetaan tästä kirjasta, eli valonkantajista, että mistä idea kirjaan lähti ja mikä sai lähtemään tekemään kirjaa juuri tästä aiheesta? No oikeastaan kaikki lähti jo vuosia ja vuosia ja vuosia sitten, mutta ehkä semmoinen viimeinen sytyke oli se, että mä ehkä 6-7 vuotta sitten kirjoitin Helsingin Sanomien kuukausiliitteeseen artikkelia Tattari sua ruumiin silpojista. Ja aluksi mun ajatukseni sitten, koska eräs ystäväni teki aiheesta pro gradu tutkimusta ja me vähän niin kuin sumplittiin, että me oltaisiin voitu siitä kirjoittaa kirja yhdessä. Mutta sitten mä mietin sitä, että materiaalia olisi ollut ehkä riittävästi kirjan tekemiseen. Ja siitähän siis viime vuonna ilmestyikin 2 kaunokirjallista esitystä. Mutta jollain tavalla sitten muutama vuosi meni ja mä pyörittelin sitä asiaa ja sitten olin matkalla Pariisiin vaimoni kanssa. Istuimme bussissa ja joimme vodkaa. Kello oli ehkä siinä 2 aikaan päivällä ja yhtäkkiä semmoinen valo välähti päässä, että näistä asioistahan pitäisi tehdä siis radiosarja suomalaisen esoterian historiasta tai televisiosarja. Ja sitten sitä ehdotettiin, mutta vastaanotto johtajaportaassa ei ollut hirvittävän innostunut. Sellainen, ai Pekka Siitoin, joo, ei. Ja tämä meni sitten siihen, että se tuli kirjamuotoisena. Joo, no mulla itse asiassa tässä olikin seuraavana kysymys, että tuli sellainen olo, että saisimme aikaan mahtavan dokumentin, mutta tässä nyt, onko niinku tullut uutta niinku kiinnostusta esim. Yleilulta, että tässä tehtäisiin dokumenttisarja, koska tuossa on niin paljon aineita, että siitä tulisi todella mielenkiintoinen dokumenttisarja. Niin mehän siis Vesan kanssa hyvin paljon mietittiin sitä, että kun kysytään, että miksi kirjoititte niin kun näistä aiheista kirjan, niin mä enemmänkin ihmetellyt sitä, että kukaan ei ole aiemmin siis tehnyt sitä samaa, koska nämä jututhan on siis todella hämmentäviä hyvin niin kuin suurelta osin ja mun mielestä niin kuin suurimmasta osasta näistä, siis jos esimerkiksi ottaa Tattarisuon ruumiinsilpojen tapauksen ja tekisi siitä elokuvan, vaikka sanotaan nyt Yhdysvalloissa, niin ihmisillä olisi siis vaikeuksia uskoa, että ei tämmöistä ole niin kuin voinut tapahtua. Ja toisaalta siis mun mielestä tämä oli semmoinen hyvin niin kuin herkullinen ja kiehtova osa suomalaista kulttuurihistoriaa, mistä on mun mielestä niin kuin liian vähän puhuttu. Oliko taustatyön tekeminen vaikeaa ja sitten tuliko tuon aikana jotain niin kuin vastoinkäymisiä, että Vesa-Matti Loirihan ainakin kieltäytyi haastattelusta, että oliko jotain muita tällaisia? Joo, se oli pieni pettymys, että Vesku ei
Hän ei siis niin kuin eksplisiittisesti sanonut, että en halua puhua, vaan hän vain jätti vastaamatta viesteihimme ja soittopyyntöihimme. Mutta tuolta, ei semmoisen vastoinkäymisiä sinänsä, mutta nämä on semmoisia asioita. Me haastateltiin, siis kirjan ensimmäinen haastattelu on tehty jo 1993. Ja osa kirjan haastatteluista on sitten tehty niin kuin vuosien varrella. Ja ihmisillä on hyvin semmoisia toisistaan poikkeavia käsityksiä siitä, mitä tietyissä asioissa tapahtuu. Mutta on siis ihan normaaliakin. Jokainen meistä kirjoittaa omaa historiaansa ja näkee asiat sen oman todellisuustunnelinsa puitteissa. Niin, mä en sanoisi, että oli siis varsinaisesti niin kuin ongelmia. Hyvin usein ihmiset niin kuin mielellään puhuu, jopa siis mun mielestä yllättävänkin avoimesti, mutta ehkä sitten se että jos kaikki muistaa jonkun asian hivenen niin kuin eri tavalla, niin kehen sä voit lopulta uskoa silloin, kun ei ole siis mitään niin kuin arkistotietoa esimerkiksi jostain jutuista, niin sen takia tämä on vähän semmoinen, kaikki faktat on yritetty mahdollisimman moneen kertaan tarkistaa, mutta kyllä näissä siis, koska tämähän on siis kokoelma myyttejä, sitähän tämä niin kuin on, itsenäisyyden ajan mytologiaa, ja kyllä niissäkin jutuissa aina vastuu on vähän niin kuin lukijalla. Eli niin. Mikä se kysymys oli? Anteeksi. No mä kysyin tästä taustatyöstä, kun mainitsit tuon niinku faktojen metsässä me tämmöset, että löytyykö esimerkiksi niinku kansalliskirjastosta tai mistään niinku paljon. Et lehtijuttujahan on paljon kirjoittu vuosien varrella, mutta tämmöistä niinku, sanotaan, kun lehtijutkin aina vähän värittää kuitenkin, että kuka sen on kirjoittanut. Ihan niinku puhdasta faktaa, oliko vaikea löytää tämmöistä niinku taustaa? On, kyllä. No siis sanotaan näin, että esimerkiksi Tattarisuoluku, Pekka Siitoenluku ja vastaava, niin nehän pohjautuu siis ihan arkistossa vietettyihin kymmeniin tunteihin. Mutta toisaalta se, että jos joku asia on kirjoitettu paperille ja pantu arkistoon, niin sekään ei vielä tietenkään takaa sitä, että se pitää paikkaansa. Ja kun tässä liikutaan tosi semmoisilla siis herkillä alueilla, mä tarkoitan tällä sitä, että jos joku ihminen vaikka nyt kertoo kohdanneensa enkelinsä tai kuolleen enonsa, niin meidän ikään kuin tulkintahan on se, että me kerrotaan, että tämä ihminen on kokenut tällaisen asian. Eikä lähdetä arvottamaan sitä, että oliko kyse hallusinaatiosta, hetkellisestä mielihäiriöstä tai todellisesta henkiolennon apparitiosta hänen keittiössään. Eli siinä mielessä myös tämä on vähän niin kuin kinkkisempi tutkimuskohde kuin jotkut muut. Miten te valitsitte nämä niin kirjastossa tai kirjassa esiintyvät ihmiset ja aiheet ja miksi juuri he? Kun tuossahan on ihan selkeästi silleen niin kuin kappaleittain menty per niin kuin tematiikka tai niin kuin henkilö, niin miten te valitsitte juuri he? Aivan niin kuin törkeän subjektiivisesti. Ainoastaan siltä pohjalta, että kuka meidän mielestä oli semmoinen, mihin niin kuin henkilökohtaisesti ollaan tunnettu vetoa ja kiinnostusta. Ja tästähän on kysytty siis, mikä on ihan aiheellista, toiset on kysynyt, että oliko tämä pakko kirjoittaa henkilöhistorioiden kautta ylipäätään. Että eikö tätä olisi voinut kuvata siis aatehistoriallisesti enemmän. Mutta esoteriassa on kyse loppujen lopuksi kuitenkin ihmispsyykestä ja ikään kuin siitä tulkinnasta, että ihmisen psyyke on tällainen osa luojaa, monadi tai kipinä tai liekki, miksi sitä halutaankaan nimittää. Ja sen takia se, miten ikään kuin ihminen rakentaa sitä omaa siis psyykkistä, maagista, sisäistä, siis esoteerista niin kuin todellisuuttaan, niin kyllä se heijastuu ulkomaailmaan. Eli siis jo ihan, jos ajatellaan tämmöisiä niin kuin ehkä modernin ajan tunnetuinta maagia, eli ranskalaista Eliphas Leviä, niin hänhän jo hyvin paljon painotti sitä, että sisäisen maailman tämmöinen koherenssi tai siivo, niin se
lihallistuu ulkomaailmassa. Sen huomaa aika hyvin jostain, vaikkapa nyt esimerkiksi Pekka Siitoin, niin kuin hyvin traagisesta, oudosta elämästä, että miten ikään kuin ne psyykkiset voimat, tai miksi niitä halutaankaan kutsua, joita hän herätti omassa tietoisuudessaan, niin miten ne niin kuin syöksivät hänet tuhon mustaan kuiluun ja koko hänen perheensäkin. Tästä mustista kuiluista mä voisin tällaiseen kysymykseen, että mitä haastateltavien tarinat kertoo yhteiskunnasta ja niin kuin yhteiskunnan niin kuin ajoista? Että näet silleen niin kuin vaikka, että kuinka paljon nämä niin kuin sen ajan niin kuin tämmöiset vaikka niin kuin sodat ja muut niin kuin on vaikuttanut siihen heidän niin kuin tarinaansa sitten? No tässä mä haluaisin siis miten yhteiskunnalliset ja tällaiset aineellisen niin kuin, todellisuuden puitteet vaikuttaa. No siis kuuluisa brittiokkultisti Ramsay Dewks esitti 70-luvulla tämmöisen ajatuksen, että nämä okkultismin ja maagisen maailmankatsomuksen aallot, nämä ei tule niin kuin ennen tiedettä, kuten on niin kuin tavattu ajatella, että magia on jonkunnäköistä kömpelöä, proto-tiedettä. Mitä se varmaan niin kuin jossain vaiheessa on myös ollutkin. Mutta Dewksin esitys on ikään kuin se, että modernin esoterian aallot tulee aina materialistisen aionin jälkeen. Eli jos mietitään vaikka vuotta 1875, jota voidaan pitää siis merkittävimpänä vuotena modernissa esoteriassa, silloin perustettiin teosofinen seura. Silloin syntyi Aleister Crowley syntyi vuonna 1875 ja Eliphas Levi kuoli silloin. Se oli tämmöinen ikään kuin vedenjakaja. Ja sehän siis sijoittuu just siihen viktoriaanisen ajan, joka oli tämmöinen materialistinen ja niin kuin teollistumisen alun aika höyrykoneena ja muineen, niin sehän sijoittuu sen loppupuolelle. Sitten tuli tämä valtava okkultismin aalto, joka spiritismi, teosofia ja spiritualismi myös, joka sitten niin kuin ampui koko Euroopan ja länsimaiden yli, et siis esiintyi kaikkialla. No sitten välissä tietysti tuli kaksi maailmansotaa, sitten taas materialistinen ja kehitysuskoinen 1950-luku, jota Matti Klinge on kutsunut sivistyneeksi ja rauhalliseksi ajaksi, vai miten se nyt menikään. Ja tämän jälkeen niin tuli seuraava okkultismi ja esoterian aalto, eli 60- ja 70-lukujen hippimystiikka. Ja sitten Dewks esitti vuonna 1974 klassisessa teoksessaan Sex Secrets of the Black Magicians Exposed, niin hän esitti ajatuksen, että seuraava aalto alkaa vuonna 2020. Ja mun mielestä Dewksin, olen tästä asiasta hänen kanssaan keskustellut, ja mun mielestä Dewks on täysin niin kuin oikeassa, mutta se ero on vaan siinä, että mun mielestä hän ajoitti sen vähän väärin, ja tämä niin kuin uusi aalto on alkanut jo vuosia sitten. Niin kirjassahan käsitellään näiden vanhojen lisäksi myös jonkin verran uusia valonkantajia. Niin mitkä susta tässä niin kuin on esoteriassa tällä hetkellä, voiko sanoa tälle nousevia trendejä, onko niitä? Tuo oli mukava sellainen naistenlehtimäinen kysymys. Mitkä ovat salatieteen nousevat trendit tänä syksynä, ei kun keväänä. Mä sanoisin, että jos mietitään laajemmin, siis mietitään New Agea sosiaalisena ilmiönä, jota mä olen siis ehdottanut, siis esoteriaa sosiologisena ilmiönä, niin sitähän on tutkittu akateemisesti jo ihan siis mun käsittääkseni 60-luvulta lähtien länsimaissa, mutta Suomessa verrattain vähän. Ja mä oon ehdottanut sitä, että sitä kannattaisi siis, mun muistaakseni onko se Hengen ja tiedonmessujen kävijöitä on niin kuin kartoitettu, ja olisiko Ultralehden lukijakuntaa. Ja mä sanoisin sen, että esoteria on popularisoitunut, siis se on se juttu. Jos ajatellaan vaikka enkelihoitoja ja vaikka rokotekriittisyyttä ja salaliittoteorioita, tämmöisiä niin kuin hyvin semmoisia siis isoja ilmiöitä meidänkin yhteiskunnassa, niin mä näkisin, että ne on jollain tavalla siis
liittyy tähän. Ja mindfulness, jooga, siis miettikää kaikkia joogan alalajeja, mitä tänä aikana on. Äijäjoogaa, noisejoogaa, hevijoogaa, siis mun mielestä tää on ehkä se trendi, että tietyllä tavalla se ei ole enää semmoista niinku yksinäisten ihmisten ja pienten ryhmien hämäräperäistä puuhastelua, vaan se on jollain tavalla assimiloitunut osaksi meidän niinku yhteiskuntaa. Eli omalla tavallaan nämä aikuisten mindfulness-värityskirjatkin on yksi niinku lieve ilmiö tästä. On. Joo. Jos mietitään mindfulnessia, en ole siis mikään mindfulnessin asiantuntija, enkä ole siitä sillä tavalla kiinnostunut, mutta kyllähän se materiaali, mitä sen puitteissa tuupataan, niin sehän on ikivanhaa. Et ei se ole mikään niinku uusi juttu millään tasolla. Onko sun mielestä näillä kirjan niinku esitellyillä henkilöillä nykyään paljon seuraajia? Seuraajia? No sanotaanko silleen, niinku, että kyllähän niinku siitoin niinku tämä elämä niinku kaikkia kiinnostaa vieläkin, mutta puhutaanko silleen, niinku, että onko sellaisia, niinku, jotain, en sanoisi kultteja, mutta jotain tällaisia, jotka rakentuisi täysin siihen, että palvotaan näitä vanhoja hyviä aikoja, vanhoja hyviä tyyppejä? No mä sanoisin, nyt kun mä katson, niin Pekka Ervastillahan tietysti on, niin kun, en osaa sanoa kuinka paljon, tarkkoja tietoja siitä, että kuinka paljon esimerkiksi kristosofeja tai ruusuristiläisiä on, niin ei täysin ole, mutta puhutaan enemmän niin kuin jostain sadoista. Ja Suomihan on se kannattaa muistaa, että Suomi on hirvittävän niin kuin steinerilainen maa. Täällä on, muistaakseni, olisiko täällä jotakuinkin 19 steinerkoulua, veikkaisin, mikä siis tähän väkilukuun nähden, niin sehän on tosi paljon, ihan siis maailmanlaajuisesti käsittääkseni. Ja antroposofian vaikutus suomalaiseen yhteiskuntaan on niin kuin sitä kautta kiistämätön. Mutta Ervast on semmoinen, että hänellä on seuraajia, ja tietysti nyt kun Gurdjieffin suomalaista poikaa käsittelemme tässä, niin Gurdjieffhan on tietysti tämän, niin kuin, voisiko sanoa, modernin esoterian ihan siis yksi suurimmista guruista, ja hänellä on ollut verrattain, en mä tiedä kuinka niin kuin laaja, mutta vahva kannatus Suomessa. Siitoinen, ja nyt tietysti häntä suuresti arvostavat tällaiset kaljaa juovat, keski-ikäistyvät, heviä kuuntelevat mieshenkilöt. Ja mä sanoisin, että täällä on paljon, ja Ior Bokillahan on tietysti, siis Bokilla on yhäkin seuraajia, ja myös semmoisia, jotka niin kuin hyvin semmoisella tietyllä hartaudella myös hänen tekemisiinsä suhtautuu ja tähän hänen hyvin eksentriseen mytologiaansa ja tähän alfabeetteen, tähän kielitekniikkaan. Mutta täällä on ehkä semmoisia siis ihmisiä, kuten vaikka Jorma Elovaara, joiden vaikutus on ollut aika iso, vaikkakin semmoinen niin kuin näkymätön. Et harva tunnistaa vaikka Elovaaraa, kun näkee sen kadulla, mutta hyvin moni on kuullut Vesimiehen aika-ohjelmasta tai Tähtilehdestä, että mä sanoisin, että ei ehkä semmoisia ihmisiä, joita suoranaisesti niin kuin palvottaisiin tai pidettäisiin jonain idoleina, mutta jolla on semmoinen niin kuin kulttimaine ja hyvin vahva sellainen. Onko näitä sitten yhtään uusia niin kuin tulossa tällaisia samantyyppisiä kuin Ior Bok? Niin kuin, onko se niin kuin, kuitenkin tässä niin kuin jonkin verran puhutaan sitä hetkisestä tilanteesta, niin onko sieltä nousemassa tämmöistä niin kuin Bokin kaltaista uutta niin kuin kulttihahmoa? No ensimmäisenä tulee mieleen Jari Sarasvuo. En mä oikein, siis hankala sanoa. Bokhan oli siitä hyvin siis vaikutusvaltainen persoona, että hän ei niinku katsonut näitä ihmisiä, jotka pyöri siinä ympärillä niinkään minä seuraajina, että hän ei pakottanut heitä uskomaan mitään, vaan sanoi vain, että nämä on tämmöisiä keloja, joita hän kelaa, ja joko ne kiinnostaa tai sitten ei. Mutta ihmiset taas niinku otti hänet niin vakavissaan, että jotkut tappoi itseensä, jotkut yritti tappaa hänet, ja lopulta sitten niin kuin myös onnistuivatkin siinä, että näissä on semmoisia ihmisiä, jos on hyvin semmoinen vahva lataus, ja jotka on vaikuttanut niin kuin lähipiiriinsä niin kuin uskomattoman voimakkaasti, vähän siis semmoisella niin kuin jopa magneettisella tavalla.
Onko sun mielestä Suomessa ollut maantieteellisin perustein eroja, että mitä salatieteitä missäkin on, vai onko tämä niinku ollut tämmöinen niinku nuorkamista, niinku nuorkamista hankoon niinku sama? Tämä on erittäin hyvä kysymys, ja tämä on semmoinen, mitä me kartoitettiin myös kirjaa tehtäessä. Vanha totuushan on se, että kaikki mikä tulee Suomeen, tulee Turun kautta. Ja se on myös tietyllä tavalla pätenyt joihinkin näistä asioista. Tietysti siis kaikki semmoiset isot siis kaupunkikeskukset, sanotaan, niin nehän on tämmöiselle toiminnalle hyvin otollista maaperää, koska siellä on, jos mietitään sitä tilannetta, niin kaupungeissa on ollut silloin siis esimerkiksi kirjakauppoja, ja, niin kun, jotka on tilannut näitä teoksia. Ja eli siis semmoinen englanninkielisen esoteerisen materiaalin saaminen on ollut niin kuin hyvin paljon helpompaa suurissa asutuskeskittymissä. Ja mä sanoisin, että niin kuin Helsinki on tietysti hyvin keskeinen osa, koska täältä niin kuin lähti kaikki Pekka Ervastit ja Sigurd Vettenhovi Aspat vastaavat. Ja Turku on yksi, Tampere. Ja Jyväskylähän on totutusti niin kuin hippimytologiassa pidetty universumin keskuksena tai keskipisteenä. Ja periaatteessa, jos kaikki on relatiivista, niin kyllä se tietyllä tavalla se onkin yksi niistä. Mutta semmoisia siis maantieteellisiä eroja siitä, että onko jossain Lapissa niin kun, jollain tavalla eroa, niin ei siinä mielessä, että onhan sielläkin niin kun teosofisen seuran toimintaa, johon muun muassa siis muusikko A.V. Yrjänä on ottanut aikana hyvin aktiivisesti osaa. Et kyllä näitä, niin kun, ei jälleen kerran kun puhutaan esoteriasta, no itse asiassa hei, nyt pitikin sanoa, että siis yksi merkittävimmistä tämän hetken esoteerisista veljeskunnista Suomessa, eli Azazelin tähti, joka edustaa tällaista teosofispohjaista teististä satanismia, se on perustettu Virroilla. Eli siis kyllä niin kuin esoteerikoita löytyy hyvin erikoisista paikoista, mutta kyllä mä sanoisin, että se on jossain määrin urbaani ilmiö Suomessa ollut. Joo. Oletteko te huomannut tuossa sitten, kun te tutkitte tätä, niin huomasitteko te, että onko jotain niin kuin eroja, niin kuin minkä ikäisillä, onko eri ikäisillä eri kiinnostuksen kohteita tai niin kuin miehillä ja naisilla? Niin. Tästähän meiltä on kysytty, että minkä takia, niin kun, tai siis on, en tiedä, onko nämä ihmiset lukenut tätä kirjaa, mutta sanottu, että se on hirvittävän vähän naisia. No se ei pidä paikkaansa. Että tässä siis naiset ovat hyvin niin kuin suuressa osassa, mutta ainoastaan yhdellä rouvashenkilöllä, eli Aino Kassisella, on oma luku. Ja se johtuu siitä, että kun mietitään tätä niin kun suomalaisen esoterian kenttää, niin miehet on olleet niitä, jotka on hyvin mielellään niin kun framilla ja guruilevat menemään, mutta sitten niin kun siellä kulisseissa on koko ajan ja siinä järjestötoiminnassa ja muussa niin vaikuttanut suuri joukko niin kun hyvin voimakas tahtoisia aikaansaavia naisia. Eli se tietyllä tavalla se ehkä on omiaan hämärtämään sitä kenttää, että millä tavalla toimitaan. Mutta en mä tiedä, että siis jos ajatellaan nykyaikaa esimerkiksi, ajatellaan vaikka niin kuin vikkoja tai satanisteja tai discordianisteja tai vastaavaa, niin kuinka suuri osa heistä on naisia, kuinka suuri osa heistä miehiä, niin siitä ei ole varmaan tehty edes oikeastaan mitään sen kummempia tilastoja. Että tässä olisi jälleen niin kuin herkullinen aihe, tai siis mä en tiedä, että olisi tehty tilastoja, mutta tässä olisi herkullinen aihe siis jollekin sosiologille selvittää näitä juttuja. Mutta mulle tuli kyllä semmoinen vaikutelma, ja muhunhan on tämän teoksen ilmestymisen jälkeen ottanut hyvin suuri joukko ihmisiä, yhteyttä, niin kyllä niitä yhteydenottoja on tullut niin kuin samassa määrin naisilta kuin miehiltäkin. Joo, mä ajattelin kysyä sitä, kun sä mainitsit, että esoteria
alkaa siitä, mihin luonnontieteet loppuu. Ja luonnontieteet jatkaa siitä, mihin luonnontieteet loppuu. Eli esimerkiksi fysiikan tutkimus menee nimenomaan eteenpäin sillä, että ei ole selitysmallia jollekin ilmiölle. Eli fysiikan tutkimusta, luonnontieteiden tutkimusta ei varmaan voi sanoa esoteriaksi siinäkään tilanteessa, että selitysmalli puuttuu tai mahdollisesti ei ole, semmoista ei saa aikaa. Sitten toinen, mikä on, niin äärilooginen ala, eli matematiikka, niin sehän ei kuulu luonnontieteisiin siksi, että se on täysin sisäpäin kääntynyt ja olisi mielenkiintoinen kuulla mielipide, että onko se jonkunnäköistä esoteriaa, koska sehän perustuu niin kuin tietynlaisille uskomuksille siitä, että joku on järkevää ja joku ei. Ja sitten kolmas esoteriaan liittyvä, viittasit luonnontieteisiin ja siihen, että milloin luonnontieteiden selitysmallit loppuu, niin meillä on tieteen aloja, jotka esimerkiksi psykologia, jota tehdään kyllä hyvin vankoin tilastollisin menetelmin, mutta ei kuitenkaan luonnontieteellisistä lähtökohdista. Ja sitten on tämmöisiä niin kuin, sanotaan selittäviä tieteitä jossain tilanteissa, kirjallisuustiede, joka kuitenkin on ihan validia, mutta josta ei voi sanoa, että sen esoteria olisi, eli täytyy tuossa muuttaa esoterian määritelmää. Erittäin hyviä kysymyksiä tai kommentteja. Siis mä ehkä lähinnä tarkoitin sitä, että esoteria, siis mun mielestä se ei ole siis niin kuin ajatusrakennelmana, niin se ei ole siis luonnontieteelle mitenkään vastakkainen tai sen kilpailija, vaan se mihin mä olin oikeastaan tässä tulossa, että se ikään kuin tyydyttää jotain sellaista ehkä ei-tiedollista tendenssiä, koska siis siinä ei lähdetä mistään semmoisesta klassisesta niin kuin tiedon määritelmästä, että tieto on esimerkiksi perusteltu tosi uskomus, vaan se tieto on luonteeltaan jotain, se nähdään niin kuin aktiivisena. Eli tarkoitan tällä sitä, että tieto on, se ei ole tajunnan tila, vaan teko. Eli se tieto, tämä gnoosis, niin se pelastaa. Eli sinänsä mä en niin kuin se, mun mielestä ne on niin kuin toisiaan täydentäviä malleja. Tämä on ehkä se, miten mä näkisin. Ja tämä myös jollain tavalla selittää sitä, että vaikkapa rituaalimaagikoista löytyy jonkun verran esimerkiksi tietojen käsittelytieteen ihmisiä. Eli siinä on myös tämmöistä, niin kuin se nähdään jollain tavalla tietoisuuden uudelleen ohjelmointina. Eli sille, että onko ne hypoteesit tosiaan, esimerkiksi, että onko Lucifer olemassa, jos häntä kutsutaan, niin se ei ole niin, niin keskeistä, vaan se, että mikä se vaikutus on. Eli siinä ei pyritä sillä tavalla tiedon hankintaan niin kuin sellaisessa klassisessa luonnontieteellisessä mielessä, mihin kenties äsken viittasit, jos ymmärsin yhtään oikein niin kuin kysymyksesi. Ja esoterian määritelmä on hirvittävän liukas, eli se oli hyvä huomio siitä, että pitäisikö sitä laajentaa vai pitäisikö sitä supistaa, tai pitäisikö sitä kokonaan jollain tavalla muuttaa, niin akateemikot on tästä niin kuin kinastelleet jostain 60-luvun puolivälistä lähtien. Ja sille kinalle ei toistaiseksi ole niin kuin näkyvissä loppua. Vastasinko mä yhtään, niin kuin, vai sivuutinko mä tykkänään? Tai sivuuttanut, toi oli mielenkiintoista, otit tietojen käsittelytieteen. Sehän on siitä mietkaa, että oikeastaan tietojen käsittelytieteen mallin ei tarvitse muistuttaa millään tavalla maailmaa. Ollakseen valinnin, vaan siis itse tietojen käsittelyä. Niin siinä mielessä toi kiehtova. Sitten se, että onko sulla sitten kiinnostusta esoteriaa kohtaan myös, vai oletko sä täällä sattumalta? Mä oon sattumalta, mä oon tekemässä hommia. Mut tuli tuosta mieleen vaan sitten vielä yksi jatko, eli toi Arthur C. Clarke kirjoitti, että mikä tahansa tarpeeksi niin teknologia vaikuttaa magialta. Eli tavallaan niin kun voitko sitten katsoa, siis toi on, mä en sillä tavalla kannata täysin luonnontieteitä
siinä mielessä, että ne selittäisi kaiken, mutta tuota, voiko sitten katsoa, että niin itse asiassa tiede on esoterisoitumassa? Nyt on todella siis, nyt on syvä kysymys. Erinomaista, ootas ihan pieni hetki. Kun esoteria on semmoinen perusmaksiimi, siis tämä hermetistinen periaate, eli niin ylhäällä kuin alhaallakin, eli toisin sanoen se, että inhimillinen tietoisuus niin kuin mikrokosmoksena, niin se on makrokosmoksen kuva. Eli sisäinen ja ulkoinen maailma tai immanentti ja transcendentti, niin ne ei ole erillään, vaan ne on ikään kuin samaa. Ja siinähän, koska magia lähtee siitä, magiahan on siis, magian määritelmästä on keskusteltu vuosisatoja, mutta yksi semmoinen aika yleinen määritelmä on tuo Crowleyn esittämä, että magia pyrkii tahdon avulla ulkoisen tai sisäisen muutoksen saavuttamiseen. Ja siinä on vähän semmoinen sanaleikki, koska ulkoinen ja sisäinenhän on niin kuin maagisessa ajattelussa samaa. Eli toisin sanoen, jos joku ihminen ajattelee olevansa, niin kuin uskoo riittävästi olevansa David Bowie, niin hän on David Bowie. Niin se ajatus siitä, että oman, no periaatteessa siis kyllähän kaikki niin kuin tieteelliset mittauksetkin ja niin kuin hyvin pitkälle viedyt eksaktit tutkimukset, niin kyllähän nekin on niin kuin tietoisuuden tiloja. Niin siinä mielessä ehkä niin kuin maagikko ajattelisi, että tiedekin on eräs sisäisen maailman ilmentymä, eikä sillä ole mitään semmoista niin kuin objektiivista arvoa. Mutta onko tiede esoterisoitumassa, niin sitä mä en osaa sanoa. Kuitenkin jos miettii semmoista maagista ajattelua, että minulla on tuolla Sveitsissä semmoinen iso kehä, jonka piti tuolta maailmankutsulle tehdä tämä avausrituaali. Kyllä, kyllä. Niin. Ehkä siinäkin on tieteellä on sitten tämmöistä pelottavuutta. On siis varmasti. Ja sitähän on siis niin kuin, jollain tavallahan on vedetty näitä semmoisia hivenen niin kuin foliohattumaisia teorioita, mutta niin kuin, että atomiaika niin oli se, mistä ikään kuin alkemistit ja muut on varoitellut, että on tämmöinen salaisuus, mitä ei, että luonto sisältää niin hirvittäviä voimia, että niiden kanssa ei pidä leikkiä. Ja sitten kun 40-luvun alussa tapahtui, mitä tapahtui, niin sen jälkeen hän tietyt niin kuin esoterikot sai vettä myllyyn ja sanoi, että no niin, katsokaa Nagasakia, tästä me olemme puhuneet. Niin ehkä toi on sitten, tieteessä on se vielä, mikä pitää muistaa, ehkä niin eihän tavallaan tieteessä käy sen selitysmallin. Eikä se selitysmalli ole aina oikea, että on monia kilpailevia. Kyllä. Ja sillä ei niin kuin, itse asiassa niin kauan kuin ne toimii, niin ei sillä ole kauheasti väliä. Niinpä. Sitten taas fysiikassa katsotaan, että milloin se kompastuu se selitysmalli ja keksitään sitten parempi. Oliko säijäteoria sittenkin totta? Niin, että niin kuin kvanttimekaniikan upottava mielipide siitä, että me ollaan loppujen lopuksi olemassa todellisuuden ja todennäköisyyden risteyskohdassa, eikä meitä olekaan muuta kuin matemaattisina aaltoina. Mm, kyllä. Että siinä mun mielestä niin kuin menee hyvin tämmöiseksi viehättävän maagiseksi ajatteluksi. Kyllä, kyllä. Ja siis tästähän on hyvin sellainen, siis voodoon ja kvanttimekaniikan suhteista, jotka siis aluksi tämä kuulostaa hyvänä oudolta yhtälöltä, mutta tästä on kirjoitettu hyvin paljon. Ja yksi kuuluisimmista on tämmöinen teos kuin The Voodoo Quantum Leap. Ja siis en ole itse sitä lukenut, mä en osaa sanoa, että onko se aivan niin kuin totaalista potaskaa, mutta se odottaa yöpöydällä, joten huomenna käyn asian päälle. Mutta kiitos paljon näistä kommenteista, oli mukava keskustella. No tässä päästiin tähän sääntään tulevaisuusajatteluunkin, niin ajatus lähitulevaisuudessa koettavasta uudesta ajasta on yleinen niin kuin tässä okkultismissa. Niin minkälaisia ajatuksia haasteltavilla oli tähän asiaan tai näkemyksiä?
Niin no, okkultismia ja esoteria on ajateltu aika usein evoluution jouduttamisena. Eli tietynlaisena siinä, mitä nykyisin kutsutaan transhumanismiksi. Eli nähdään, että ihminen on kehittynyt niin kuin yksinkertaisemmista ja niin sanotusti alemmista muodoista ja on matkalla johonkin niin kuin tämmöiseen yli-ihmisyyteen. Ja tämähän on tietysti siis semmoinen ajatus, joka on löytynyt kansallissosialismista ja Nietzscheltä ja monilta muiltakin, että ei mitenkään semmoinen pelkästään esoterian oma. Mutta esoteriassa se on otettu hyvin niin kuin vakavasti siinä mielessä, että jos miettii tämmöisiä klassisia rituaaleja, esimerkiksi vaikka tämmöistä Abramelin maagista työtä, niin sehän siis kestää puoli vuotta tämä yksi rituaali. Eli ihmisen pitää niinku yhteen asiaan aamuin, illoin keskittyä siis totaalisesti. Ja lopussa se on niin, että sä teet vaan niinku viikkotolkulla sitä rituaalia, että sä et pidäisi mitään taukoja muuta kuin että saa syödä ja käydä kai vessassa joskus. Ja sitten kun sä oot puoli vuotta tätä tehnyt, niin sitten tämän sun oman korkeamman tietoisuutesi tai mitä Crowley nimitti The Holy Guardian Angeliksi, niin se tulee sun luokses ja ikään kuin näyttää valon. Ja, eli siis se on niin kuin aika kovaa puuhaa, että ei mikään ihme siis että monille, jotka on lähtenyt niin kuin siis täysillä toteuttamaan tätä valaistumisen tavoittelua tai näitä maagisia esoterisia operaatioita, niin ei kaikkien psyyke kestä semmoista. Miettikää nyt, jos pitäisi keskittää ajatukset yhteen kohtaan 6 kuukaudeksi, se on siis epäinhimillistä, niin kyllä siis kyllä on paljon ihmisiä, jotka vakavissaan yrittää. Niin onhan tuosta muutenkin niin kuin esillä varsinkin tämä Ior Bok ja Petri Wallin, niin kuin, että oliko siinä taustalla sitten jotain, kun hän sieltä hyppäsi sieltä Töölön kirkosta. Mä uskon, että Viljami Puustinen, joka on ystäväni ja kirjoittanut tämän teoksen Kingston Wallista, niin hänen teoriansa, ja mä uskon, että hän tietää tämän asian aika hyvin, koska hän on tehnyt niin valtavan haastattelu- ja materiaalihankintatyön, niin hän veikkasi, että vaikka tämä Bok niin kun vaikutti Wallin mielentilaan hyvin voimakkaasti, kuten tässäkin teoksessa osoitamme. Ja sitten tietysti nämä pieleen menneet happotripit ja tämä liiallinen pilvenpoltto, joka ei sopinut hänen niin kuin herkälle psyykelleen, niin Puustis esimerkiksi viimeinen teesi kuitenkin on se, että Walli oli siis masentunut nuori mies. Ihan niin kuin, ja ikään kuin tämä kaikki muu niin kuin vaan kasautui siihen päälle, pahen sitä entisestä ja ajoi hänet sitten itse tuhoon. Onko yleisöllä kysymyksiä tässä vaiheessa? Tuli tässä muutamia ajatuksia mieleen, niin ne oli hyviä pointteja, mitä sä tästä kulttuurihistoriallisista murroksista, koska siis tämä ensimmäinen Ex-Oriente Lux, mihin siis liittyy teosofisen seuran synty ja se, että jooga tuli länteen ja zeni tuli länteen, niin sen mahdollisti pitkälle se, että maailma avautui ja ihmiset lähti matkustamaan. Blavatski kävi ihan Tibetissä asti ja kuinka pitkällä oli. Ja nyt esimerkiksi toi Kassilan uusi kirja niin kertoo Nikolai Notovitsista, joka etsi Jeesuksen näitä 18 kadonnutta vuotta. Niin se oli yksi pointti. Ja sitten mitä sä sanoit, niin sitten niin kuin sodan jälkeen, niin Jenkeissä nimenomaan tuli tämä vaurastuminen ja muuta, niin sitten tuli nuori sukupolvi, joka niin halusi ryhtyä taisteluun tavallaan tätä kaikkea materialismia vanhempiensa arvoja vastaan, ja siitä niin sitten lähti myös. Mutta esimerkiksi mä luin Pekka Ervasti elämäkertaa vähän aikaa sitten, niin semmoinen asia, mikä monesti unohdetaan, on se, että Ervasto oli aikamoinen kulttuurivaikuttaja aikanaan ja muistaakseni Kalevan kadulla vai missä ne piti tämmöistä lukukiiriä. Uudenmaan kadulla, joo, ja siellä kävi ihan siis sen ajan kaikki kovat Kyllä, Eino Leino oli muun muassa teosofi. Tai en tiedä, oliko hän niinku ihan aktiivi jäsen, mutta oli siis
ihaili arvosti ja suuresti. Ja siinähän siis, mä ottaisin tämmöisen pienen pointin esiin, kun tästä siis kulttuuripiirien ja esoterian suhteesta, niin sehän on aina ollut hyvin läheinen. Ja mä näkisin, että se johtuu osittain siitä, mihin äskeisessä tässä keskustelussa tämän herrasmiehen kanssa, joka valitettavasti nyt hävisi jonnekin, niin oli se, että siis koska esoteriahan, vaikka se on, kuten tiedän, niin luonteeltaan ja magia, niin semmoisia pragmaattisia suuntauksia, niin ne on kuitenkin enemmän niin kuin mun mielestä lähellä taidetta tai runoutta kuin sitten tämmöistä kovaa tieteellistä tiedon hankintaa. Et se on mielenkiintoinen semmoinen symbioosi. Ja musta tuntuu, että sen takia siis esoteri on aina viehättänyt taiteilijoita, koska se puhuttelee, se soittelee niitä sielun herkimpiä kieliä, jos nyt halutaan poettisiksi heittäytyä. Niin siis matemaatikko Leibniz kuulemma konsultoi I Chingiä ja sitten pitkälle sen ansiosta kehitti nämä laskentamenetelmänsä. Näistähän puhutaan niin kuin sillä lailla tarotista ja I Chingistä ja näistä, jopa astrologiat, ne on enemmän niin kuin mielenkarttoja. Sä paat sen eteessä, sit sä voit heijastaa itseäsi sinne ja hakea sieltä melkeinpä mitä tahansa, niin kuin sä haluat. Ja siihen tulee myös sitten se, että mistä aika paljon esoteerisessa perinteessä on varoteltu, että missä se ikään kuin, milloin sä alat lukemaan niitä viestejä näistä kartoista niin, että ne niin kuin miellyttää sua, vaikka ne olisikin kieroutuneita jollain tavalla, että se on myös semmoinen yksi näistä sudenkuopista. Mutta Leibnizin kuotit esiin, niin siinä on mielenkiintoista se toisaalta, että jos ajatellaan niin kuin Blavatskia teosofiaa, niin koko tämä monaditermi, niin mä oon aika varma, että he niinku taas otti sen Leibnizilta takaisin. Ja eihän siis Leibnizin aikaahan ja tolloin, niin muistaakseni eikö se elänyt 1600-luvulla, niin silloinhan elettiin just tämmöistä hyvin väkevää siis hermeettistä renessanssia tietysti, että oli niinku renessanssi, alkemia ja vastaavat asiat, niin tiede ja esoteria oli silloin niinku hyvin lähellä toisiaan kyllä. No puhuit tuosta niinku esoterian taiteen suhteesta, niin onko nyt tällä hetkellä sitten jotain taiteilijoiden, joista erityisesti näkyisi tämä niinku esoteria? On. Ja yksi syy siis, minkä takia mä lähdinkin tuosta siitä, että tämä ikään kuin uusi aalto on taas alkanut, niin ehkä jos tuossa 2008-2009 mä aloin huomaamaan popkulttuurikuvastossa, siis tietysti tämmöisen niin kuin Madonna-tyyppiset hahmot, jotka on niin kuin tätä kabbalaa esimerkiksi pitäneet esillä, niin niitä oli mun mielestä niin kuin verrattain vähän. Mutta jossain vaiheessa siis niin kuin hiljalleen mä aloin nähdä levyn kansissa bändipaidoissa tämmöisiä siis klassisia niin kuin esoteerisia symboleita ja tämmöistä, mitä voisi kutsua niin kuin pyhäksi geometriaksi, niin tämän tyyppisiä juttuja, että et mun mielestä se ehkä se semmoinen alku oli taas, aallon alku, niin se oli ehkä jossain siinä 6-7 vuotta sitten. Mutta ei varmaan vielä olla päässyt kyllä sinne aalloharille. Itse olen huomannut, että varsinkin noissa vaateketjussakin useissa vaatteissa näkee tällaista kuvastoista. Vähän se, että tietääköhän nämä ihmiset nyt vähän, että mitäköhän ne laittaa päälle. Vähän samalla tavalla, kun laittaa bändipaitoa ja kysyy, että tiedätkö bändiä. Sano, että enpä tiedäkään. Se on vähän hämmentävää. No mutta tärkeää, että se näyttää siistiltä. Niin, näin se välillä tuntuu siltä. Niin, onko sulla jokin salatiede erityisesti sydäntä lähellä, vaikka sanoit, että valitsitte tosi paljon niin kuin oman maun mukaan tähän näitä tyyppejä, niin onko joku, mikä erityisesti sua itseäsi kiehtoo? Mikä sut sai niin kuin kiinnostumaan tästä aiheesta alun perin? No siis mä oon ollut kiinnostunut salatieteestä niin kauan kuin mä muistan. Oikeastaan sillä tavalla ei ole ollut ikinä semmoista aikaa mun elämässä, siis milloin mä en jollain tavalla olisi niin kuin viehättynyt sekä tämmöisistä niin kuin noituuden ja ylipäätään niin kuin irrationalismin tyyppisistä asioista. Et se menee siis todella syvälle lapsuuteen, en osaa tarkemmin sanoa. Mutta no oikeastaan voisi sanoa näin. Siis mä olin joskus ehkä 12-13-vuotiaana mä olin luvannut itselleni, että sitten kun mä olen aikuinen, niin mä aion
opiskella koko siis ja osaan englantia, koska 12-13-vuotiaana niin mä en tietystikään pystynyt lukemaan vielä näitä tämmöisiä juttuja. Mä päätin, että mä aion siis opiskella koko länsimaisen esoterian perinteen läpi. Ja sitten ehkä tuossa joku 6-7 vuotta sitten mä huomasin, että nyt on niin kuin hyvä hetki, koska mä olin just saanut opinnot loppuun Helsingin yliopistolla ja mulla oli aikaa niin kuin alkaa taas lukea semmoisia asioita, mitkä ikään kuin oli jääneet. Ja en mä nyt sitten tiedä, kuinka monta kymmentä vuotta tässä tulee menemään, homma jatkuu. Sitten mulla on tällainen omalla tavalla yleisökysymys. Mua pyydettiin kysymään tällainen, että millainen oli haasteltavien suhde luterilaiseen kirkkoon? Ja mikä niin kuin yleisesti siis tämä niin kuin kirkon ja esoterian suhde on Suomessa, kun meillä on niin valtaisa tämä niin kuin kansankin tai tämmöinen valtionkirkko? Tämä on erittäin hyvä kysymys. Ja nyt päästään semmoiseen siis isoon kuvioon, koska uskontotieteilijät on jo vuosia puhuneet tämmöisestä niin sanotusta uskonnollisuuden notkistumisesta. Ja tätähän kutsuttiin siis 90-luvulla, kun luterilaisella kirkolla oli vielä enemmän arvovaltaa ja sitä kuunneltiin, niin tämä oli se, mitä niin kuin tuhahdeltiin, että niin sellaista markettiuskonnollisuutta, otetaan vähän tuosta, otetaan vähän tuosta. No ei naurata enää, koska siis se ajatus, koska ihminen on individualisoitunut jatkuvasti, ja tämä yksilöllistyminen näkyy myös näissä uskonnollisissa ideoissa, että ihmiset ottaa semmoisia asioita, niin kuin elementtejä tai komponentteja, jotka heissä jotenkin resonoi ja yhdistelee niitä aika tälleen niin kuin välillä vapaalla kädelläkin. Mutta se sitten taas, että suomalaiset esoteerikot on aina suhtautunut kristinuskoon hyvin niin kuin myönteisesti jopa. Et jopa Pekka Siitoin, joka ilmoitti palvovansa saatanaa Jumalan kunniaksi, niin hän pari kertaa lähti kirkosta. Mutta sitten kun hän joutui tästä kursiivin murhapolttohommasta vankilaan, niin hänen sukulaisensa sitten sanoivat, että sinut tapetaan siellä vankilassa ja jos et kuulu kirkkoon, niin sinut heitetään johonkin kuoppaan siunaamattomaan maahan. Ja sitten se niin kuin sukulaistensa mieliksi vähän palasi kirkon helmoihin. Ja hänen viimeinen työnsä, viimeinen kirja, jonka hän kirjoitti jo aivan näinä niin kuin viimeisenä vuosina, niin sehän on hyvin tällainen niin kuin kristillisyyden läpitunkema. Mutta aika pitkälle, koska ajatuksena on kuitenkin ollut se, että on olemassa tämmöinen niin sanottu perenniaali filosofia, joka tarkoittaa sitä, että kaikki ikään kuin itäiset ja läntiset viisausperinteet, kaikkien uskontojen niin kuin perussanoma on sama ja se virtaa samasta lähteestä, niin sen takia esoteerikot on hyvin niin kuin halunnutkin pitää uskontojen välistä dialogia niin kuin yllä ja suhtautunut kunnioittavasti erilaisiin ajatusjärjestelmiin, koska on katsottu, että ne kaikki on niin kuin pohjimmiltaan samaa kamaa. Minkä viestin tämä kirja pitäisi antaa sun mielestä? Onko tämä liian tämmöinen syvällinen kysymys? Mun mielestä nämä kaikki kysymykset on aika syvällisiä. Ehkä se on se, että ihmisen tiedonjano on sammumaton ja inhimillisen tajunnan kyky luoda hyvin semmoisia erikoisia järjestelmiä, niin se on hämmästyttävä. Ja mun mielestä sen sijaan, että lähdemme tämmöisestä ajatuksesta, niin kuin mitä on kutsuttu konsensustodellisuudeksi, että meillä kaikilla on jokin samanlainen niin kuin pohjimmiltaan kokemus ja että ne on jotenkin yhteismitallisia, niin mun mielestä siitä tulisi luopua. Pitäisi enemmän niin kuin pyrkiä. Nyt mä siis alan kuulostaa oikeasti Paulo Coelholta, mutta antakaa anteeksi. Maailmassa on yhtä monta todellisuutta kuin on ihmisiäkin, ja se on ehkä tämä kirjan viesti. Tämän imelämmäksi mä en enää osaa heittäytyä, mutta mä tarkoitan sitä. Onko yleisöllä vielä kysymyksiä? Ei, mulle tuli mieleen tuosta siis
niin että siis Pekka Ervastan olisi hyvästi niin kristittyjä. Mutta mun tulee ihan mieleen se, että tuolla Etelä-Pohjanmaalla ja siellä on ollut tällaisia herätysliikkeitä, jotka sitten menee niin kuin joku okkekumilaisuus ja muut, niin ne menee jo niin kuin tälle puolelle melkein. Että kyllä. Tällaisia erikoisia niin kuin yhtymäkohtia. Ja sitten niin kuin tänä päivänä niin siis meidän kansankirkko, niin kuin he itseään kutsuvat, niin sieltä löytyy kristillistä joogaa ja kristillistä mystistä mietiskelyä ja muuta. Mm. Siinä on aika lailla otettu ne ja mindfulnessit ja muut mukaan. Ja sitten esimerkiksi kun on ollut jotain reikikirjaa, niin siinä oli ruotsalaisia naispappeja, jotka oli siis reikihoitajia. Kyllä. Kyllä siis nämä Pohjanmaan ja siis muutenkin suomalaiset herätysliikkeet, tämmöiset karismaattiset liikkeet, niin niistä pitäisi tehdä ihan oma kirjansa, siis näistä konttislaisista ja näistä horrossaarnaajista ja näistä, niin Suomessa on ollut siis hyvin paljon tämmöisiä niin kuin erikoisia kristillisiä liikkeitä. Ehkä siinä olisi, ja sitten tietysti nämä Oulun maailmanlopun odottajat, 60-luvulla, niin heinoslaiset, anteeksi just, niin mutta ehkä siinä voisi olla semmoinen valonkantajien jatko-osan paikka. Onko tälle suunniteltu jatko-osaa, vai onko tarkoitus olla vaan niinku yksi itsenäinen teos? No rakkaat kriittiset lukijamme, niin osa sanoi, että minkä takia te ette aloittanut 1700-luvun Uudenkaupungin alkemisteista esimerkiksi tätä käsittelyä. No, siihen on ihan yksinkertaisesti se syy, että tästä kirjasta olisi tullut ehkä semmoinen 600 sivua, ja sellaista ei toivottu kustantajan puolelta, koska ja mä oon ihan myös sitä mieltä, että mun mielestä tietokirjan ei pitäisi myöskään olla niin kuin sitten tämmöiset, niin kuin, tai siis populaarihistoriallisen kirjan ei pitäisi olla myöskään niin kuin liian pitkä. Että sitten aivan erikseen on tämmöiset akateemisiin yhteyksiin tarkoitetut. Mutta me ollaan pyöritelty erinäisiä niin kuin, ajatuksia, mutta täytyy sanoa, että tässä on, tämä oli sen verran niin kuin tiukka rutistus, että jatkoa ei nyt aivan niin kuin lähivuosina ole luvassa. Okei, vielä on aikaa muutamalle kysymykselle, jos löytyy. Jos ei, niin kiitän tästä. Kiitos, mukava kun pääsitte paikalle. Kiitos.